Hei hei. Hedo. Hedo. Istu siihen. Kato pikkupane. Pelasti. Nyt Matti puhuu. No. Piki puhuu. Anne joka viskottiin ja viskas puhuu. Matti puhuu. Puhata. Puhua kovasti. Tää vai poppaa. Me puhaltamaan. Puhalla. Puhalla. Silleen puhalla. Puhalla siihen. Matti puhalla. Antti kirjoittelee samat oli. Heilta isille. Tomille meitä. Jalat jalan pinnalla. Antti, sä istut koko painolla nyt Hannan päällä. Ota Hanna syliin, ota. Ota Hanna syliin. Vilkuta isille. Kuka tuolla? Kuka siellä? Oi. Tuleeko Hanna käy? Antti, pieni, kato. Tuleeko Joppe työntää Hannaa? Hanna syöttää itse. Minä sain, joo. Kynttilä sammu. Mistä sä? Tuli sammu. Joo. Anna Jopelle. Hyvä. Matti puhalla. Joo, Matti Säikätti puhalla. vähän savua, joo. Puhalla Matti pipi siinä, puhalla. Puhalla pois, Puhalla. Matti osaa. Puhalla. Kovasti. Puhalla kovasti. Ei koske, älä koske. Se on kuuma. Ei, tulikin kuinka kun saisi. Ei ne vaan saa koskaan tosta täytyy ottaa, jos on. Antti puhalteli hyvin. Antti puhalla tosta vielä. Puhalla tohon. Puhalla siihen. Joo, kato Matti. Nyt se on. Puhalla. Antti puhalla. Puhalla Antti vielä. Taas se syttyy. Puhalla. Nyt se syttyy. Joo. Puhalla kovasti. Antti osaa puhua, siinä on pipi. Puhalla. Joo. Siitä. Joo, se muistelee. Sytty. Puhalla vaan. Onko sulla nyt lisää? Hyvä palaa kauan. Kynttilä. Missä isi on? Antti, missä? Niin, tuolla nurkassa. Missä Mari on? Missä Mari? Tuo on Joppe. Mari on tossa. Moi. Puhalla Se on vaan. kynttilä. Missä kynttilä? On sekin vähän kynttilä. Suomen ja Jussi pelailemalla mihin? Antti puhalla. Let's go. Antti. Se yhteiskunta. Loppu! Joo, se on selvästi loppu. Osaatte se puhua jo loppu. Siellä on maito, kermaa. Antti puhuttaa hyvin. Sille puhalla. Mennä esille. Antti puhaltaa nyt. Kovasti. Puhalla. Antti puhalla. Olit se kyysää navitsi? Olit se Nyt se on mukaan. Loppu tää huli. No ei oo. Loppu. Niko, niin Niko on tikissi. Mitä? Eikö sä halunnut? Eikö mä saa sinne? Avata tästä toisin näin päin. Siitä otat lusikkaa. Ei niitä kakkuja Matti. Ne murenee sun.